Uusi vuosituhat on juuri koittanut maassa. Joillekin tämä on vaurauden aikaa. Joillekin paljon mikään ei ole muuttunut. Ja joillekin tämä on pahin painajainen. Ui, torstai! Mutta epätoivon tuhkista nousevat uudet unelmat. Hei, kyllä meidän tarvitsisi tehdä jotain, että me saadaan se pelitto joskus syntyy. Voimme hyödyntää potkustartin maahanpurinta osia. Musta voisi tullut keisari. Tässä joskus. Oi suuri ja mahtava keisari, kaikki olisivat armoillamme. Saisi viedä Ivanovitsan neitsyyden. Voin näyttää teille ruumiin, jos haluat tarkistaa. No niin, hyökkäysmuodostelma! Erinomainen suunnitelma se on. Näinhän täällä porukan aivot on. Kenties kapteeni on saanut aivovaurion. Suuri pimeys tulee! Me kaikki kuolemme! Tappiomme tuskin nousevat yli 68,4%. Star Trek 6. Loppu on lähellä. Tulossa syksyllä 2000. Tai säkällä pikkasen aiemminkin.